Ei muuta kuin morjesta vaan kaikille. Tänään lähdettiin Jonin kanssa pilikkihommiin ja tultiin tämmöselle järvelle, missä Joni on tässä tänä talvena jonkun kerran kerennyt jo käydä. Ja on tiiossa, että tässä järvessä ainakin kuhaa ja haukka ja ahventa on. Ja lähdetään sitä ahventa ja kuhaa tässä pääsääntöisesti jahtaamaan. Ja tämä järvi itessä on tämmönen kohtuu iso järvi, joka on säännöstelty, ja tässä on varmaan suurin piirtein se pari metriä laskenut tuo vesi siitä, mitä se normaalisti on. Lähdetään seuraavaksi katsomaan, että minkälaisella vieheillä lähdetään tähän päivään. No niin, katsotaanhan seuraavaksi vähän, että millä vieheillä sitä lähdetään tähän päivän liikkeeseen. Tyypillisesti tänä talvena, mitä näitä pilikkireissuja on tullut tehtyä, niin on aina ollut mukaan tätä kevennettä tasapainoa ja sitten sitä pystypilikkiä. Siinä sitten se morriste sillä alempana sitten houkuttimena. Lähdetään tosiaan niillä liikkeelle ja ihan aloitetaan yleensäkin ottaa reijiltä aina tällä kevennetyllä tasapainolla, eli kevennetty kaverin tasapaino. Mulla tässä on tämä aika vakio, mitä minä näillä reissulla aina olen tässä käyttänyt, ja tämä Devilin tasurinvapaa mulla tässä on sitten mukana. Eli pilikkipaikkanahan meillä tosiaan on tänään tämmönen tummavetinen järvi, ja ennen mitä täällä ollaan uitettu on tämmösiä punaisia vieheitä, ja ne on todettu parhaaksi tähän vesistöön, ja sillä perusteella lähdettiin valitsemaan viehe tähän päivään, ja aluksi lähdetään liikkeelle tämmöisellä punaisella karvapyrstöllä. Tämä on ihan kainuulaista tekoa, ja tähän lähdetään luottamaan aluksi, ja sitten jos ei siihen ala napsumaan, niin sitten lähdetään liikkeelle tämmöisellä oikein pienellä tasapainopilikillä, ja tässä on alla tuommoinen oranssi värikoukku, niin tämä on ennen tässä toiminut tosi hyvin, niin lähdetään näillä liikkeelle. Tosiaan tasurit on ollut täällä kovaa valuutta, niin luotetaan niihin aluksi. No niin, ensimmäinen kala kiinni. Kato, se on heti 100-grammanen. 100-grammanen aapponeen. Semmonen. Jospa sitä pikkuhiljaa alkaisi isompaa tulla. Tässä tosiaan tämä paikka on semmonen, että voi tulla ihan haukkaa, kuhaa ja ahventa, mitä itsellä kokemuksia. Katsotaanhan mitä tämä päivä tuo tullessa. Ahvenilla ainakin lähdettiin liikkeelle. Jaa, siinä on toinen. Vähän pienempi. Värikoukku tämä kaveri. Ja lisää tulee. Tosiaan viimeksi mitä tässä kävin, niin kala tuli ihan hyvän kokoisia, 3-4 grammaa luokka. Ja sitten kaveri sai silloin kuhaa siitä ja itellä kävi ainakin yksi hauki kävi kiinni. Tämä on semmonen melkoinen haukisaapaikka, että tässä on tämmönen iso lahukka virran vieressä, niin hauet tänne kerääntyi. Niin ei ole mikään ihme, vaikka haukitärpihin saisi tälle päivään. Joo, se eka reikä oli kyllä niin hiljainen, että reijän vaihto. Uutta reikkää. Tämä on nyt jo semmonen parikymmentä metriä eri suuntaan. Se Joni on tuossa välimaastossa. Niin kokeillaan tähän tulla ja samaan verran vettä tässä suurin piirtein on. Pikkusen äkkaa tasuurilla ja sitten vaihtaa tuohon
liukupilikki morrisysteemi, mikä viimeksi toimi hyvin. Kokeilette sitä seuraavaksi. Sitä ei tiedä, mikä se tämän päivän ottikone on. Vai onko mikki? Kyllä se joku löytyy aina. Tämähän tosiaan Joni puheitten mukaan paikkana semmonen, että ei välttämättä silleen niinku ruotona nostaa kallaa, vaan että saattaa joku vähän isompikin aina siellä seassa olla. Ja sinänsä ihan mukava, kun ei tiedä mikä kala se tarttuu kiinni tässä. Niin sinänsä vähän sitä mielekkyyttä topi lisää, että saattaa isompikin körmyniska tarttua. Kato, nyt on pikkusen parempi. Se on semmonen saaramma. Ihan semmonen otettava ahvenalakka tämä ei ollut. Pitemmän aikaa piti kaiken kaikkiaan kyllä tässäkin reijällä heilutella, että rupesi mitään tapahtumaan. Nythän tuota, kuitenkin jotta ja ensimmäinen semmonen ihan ottikala, voipi jo sanoa tuossa sotarammasesta. Että kaviari morri, tekkö tästä tehtävää? Nyt siinä alla on kyllä varmasti kalla. Ei mitään niinku tässä on heilutellut, niin ei minusta hirveätä liikettä tarvitse kyllä olla. Että melkein paikalla oleva ottaa kiinni. Taas otti paikalla olevaa. Se on samaan kokoinen suurin piirtein oi. Tuo kaviarimorri on tosiaan sama kuin viimeksi, tuommoinen punainen väritys ja tuossa selällä on tuommoinen musta maali päällä. Pilikki heiluu kuin viimeistä päivää avaannossa. Se ei ole vaan tuota pilikkireikkää ympäri. Ei maha kyllä iso kala tämä olla, ainakin veikka. Taas kii pukkamassa. No joo, ranttu. Kokeilepa ruveta nypyyttämään ylöspäin. No niin, nyt on kiinni. Elähän mitään, se on parempi. Päivä iso, 150 rammaa aina. Tämähän alakkaa ihan hyvän konekalan. Ja ne kojen toukas on syönyt jo kokonaan. Ei maha edes suussakaan olla ennen. Ja jotta, mitähän ei syönyt. Tää on pikkusen tuota makuupaloja näkyy suussa olevankin. Tämä on jo ihan hyvän koneahven kyllä. Ruokakalaksi vallan mainio. Ei kyllä tänä talvena miettinyt ahvenia, että minkä kooseen on tullut, niin ei kyllä mitään semmoista issaa oikeastaan tullut. Yli puolta kiloa, niin en oo saanut tänä talvena ollenkaan. No niin, nytpä sä on avattu nuo vanhat reit, mitä tässä oli, kun tultiin tähän. Ja mitähän nyt olisi parikin 30 kappaletta. Ihan reilusti oli kyllä näitä reikkiä tuossa ja tuota sattui tulemaan muutama ihan parempikin ahve. Oli varmaan parhaat semmoista 200 rammaa suurin piirtein mitä tässä tuli. Ihan kuitenkin silleen kohtuu hyvää ahvenne. Ja tuota. Ruvetaan seuraavaksi vähän laajentamaan tätä aluetta, että tuota nyt näistä reiltä ei enää oikein kuulu mitään, niin ruvetaan pikkusen tuonne saareen päin, tuossa vieressä on tuommoinen saari, sinne päin tekemään reikkiä, sitten vähän tuonne rantaan päin, niin vähän tota laajennetta ja katsella, että rupeako sitä mistä kohdasta löytymään ahvenparvia. Nyt on, katohan, 150 rammaa, että heilahtaa. Ei oo vielä koolapilattu tämä. Jos pitäisi siitä. Ja toinen tullut samasta reiästä. Heti putki. Se on parvi alla.
Katohan nyt on vähän parempi. Katohan nyt on hyvän kone ahve. Tämä on semmonen 250 grammaa voisi jopa olla. Tämä on hyvän kone ahve kyllä. Ja kaverin tasapaino oli nyt pilikkinä ja se on taas tuosta värikoukusta kiinni. Tämähän on sitkeästi kiinni kyllä. Hyvin tarttunut. Tuommoinen körmeli. Komia ahve. Nyt on kiinni, nyt on kiinni. Nyt on hyvä. Katoaa. Sehän on semmonen 300 gramman möllystä. Kaverissa on kiinni ja värikouku on imassu suupeli. Melko muuten tiukasti kiinni, koska siis tuottahan saa tuosta otettais irti. Tämä on kyllä hyvän kone A. Tämä on päivä isso. Mitä on saatu? Tuommoinen melko paksun näköinen poika. Katohan heti kiinni. Se on semmonen poträn näköinen poika kaiken kaikkiaan, vaan ei oo iso. Ei oo pitkä, vaan pulle kuin mikä. Tämä kaveri on ollut ruoka-aikkaan kotona. Ei se välttämättä aina vai hirveän paljon jätö. Tai vaikka liikkuu ihan pikkusen matkaa eri kohtaan. Tuostakin edellisä reijältä, niin ei katsota kuin 5 metriä matkaa, niin pikkusen siirtyy, niin heti on. Joku kala kuitenkin täällä. Katohan. Missä tullut? Tämä on jo pikkusen parempi. Ei ollenkaan huono kone. Varmaan semmonen päälle 100 ramman. 150 ramman. Katohan kun pomppii niin, että kiinni. Ei, nyt se on Jonilla muuten kalaa kiinni. Lähdetään kahtomaan, nyt on joku isompi. Äkkiä GoPro ja lähdetään tuonne. No niin, sen verran, että kerkesi pilikin laskea, niin haukihan siellä on kiinni todennäköisesti. Ei tämä olekaan ahve. Haukihan se. Semmonen. Ja Markku Auti on tähän karvapyydyssä. Semmonen. Reissu alkaa tulla päätökseensä ja kuten alkuhöpinössä puhuttiin, että punainen olisi tämän järven väri, niin kyllä se tänään toimi parhaiten ehdottomasti, mitä viehetä kokeiltiin. Tosiaan itse aloitin sillä punaisella karvapyrstöllä pilikkimään ja se oli siihen asti ihan toimiva peli, kunnes vähän isompi kala kävi ja katkasi sitten etukoukun siitä. Ja loppupäivä onnisti tuolla toisella tasuurilla ja se antoi ihan hyvin kallaa tänä päivänä. Tomi sitten tosiaan pilikki sillä kaveri kevennetyllä tasuurilla ja sitten välillä vaihtui siihen tapsipilikki, missä oli Väinö kaviari moruska. Ja Tomikin sai kokkea ison kalan tärpin ja sinnepä se mormuska meni samaan matkaan. Tässä sitten meillä on näitä tämän päivän kaloja. Oikeastaan voi sanoa, että suurimmat kalat on tässä. Siinä on yksi hauki, mikä tuli ylös ja sitten näitä 200-300 ahvenien suuri osa. Ja sitten tämmöistä pienempää silippua sitten tässä mukana. Mutta eipä tässä tämän kummempaa tällä kertaa, niin kiitos kun katsoit videon ja pysyhän mukana ensi kerrallakin. Se on...